Voisitteko pojat mennä vähän sinne toisen, kun meillä on haastattelu kesken tässä. Niin. Olen Pekka Tyllilä, Hiking Travelin omistaja ja Näsjärven luistelurata on tässä aurannut toistakymmentä vuotta, että siitä on tullut meidän keskeinen toiminto tällä talvella. Ja meillä on täällä aurauskalustona on Lindheim mönkiä, sitten on raskaampaa kalustoa. Näin tässä alkutalven aurauksessa mönkijät on ihan olennaisia laitteita, koska niillä päästään jo, sanotaanko hätätilassa 10-senttiselle jäälle, jos on varmasti ehjää, ja sitten noin normi mielessä 12-senttiselle jäälle. Eli painoonsa nähden tehokas, voi ajaa lujaa, saada lumen lentään suhteellisen kauaksi. Aika siistin pinnankin saa, jos on tasainen jää ja hyvä teräni. Mutta ennen kaikkea sillä saa paljon aurattuja neliöitä aikaan suhteessa sen koneen kokoon nähden. Tämä homma on niinku semmoista, että mitä aikaisemmin tonne jäälle pääsee, niin sitä varmemmin saa hyvän radan. Eli jos odotellaan isompien koneiden kanssa vaan sitä, että jää vahvistuu, niin silloin menetetään se hyvä jäänpinta. Sanotaanko 3 kertaa 4 vuodesta. Ja sitten myöhemmin mönkiä tietysti nopea auraustoiminta, siis kun isommilla koneilla pidetään sitä rataa auki, niin sitten kun tulee vähän lunta, niin totta kai sitä voi edelleen mönkiällä aurata ja sitten isommilla koneilla hoidetaan niitä auranvalleja ja isompia kinoksia. Ja sitten mönkiällähän voi tehdä jäälle latuja ja kävelypaanaa ja se on jäällä paljon parempi laite tässä kuin useimmin käytetty moottorikelkka, koska mönkiä on immuuni sille, että on 20 astetta pakkasta ja jään päällä on 10 senttiä vettä. Sen sijaan kelkan kanssa on aina riskitouhua ajaa kovalla pakkasella vesilössössä. Kahvalämmittimet tässä mönkiätouhussa, niin ne on kovalla pakkasella hyvät, koska ensimmäisenä siinä kun sä ajat, niin se palelee varpaita, sitten palelee käsiä. Ja kädet saa tosiaan niillä kahvalämmittimillä hoidettua aika mukavasti. Ilman lämmittimiä, niin kuin oikean käden kaasupeukalo, niin sehän jäätyy. Ja jos on 20 astetta ja kylmempää, niin tää on niin kylmää hommaa, että vaikka olisi kuinka paljon vaatteita päällä, niin kyllä sitten parissa tunnissa tulee aika niin kuin pystyy hyytynyt olo. No tämähän on työmaana, siis mönkijälle varmasti ihan semmoinen ääriolosuhde, eli konetta rasitetaan, että joku vaikka tukkien ajaminen metsästä, niin se on ihan kevyttä puuhailua tähän verrattuna, koska pahimmillaan se tarkoittaa semmoista, että on pakko ajaa mönkijällä semmoisia auranvalleja, joihin se mönkijän kyvyt ei oikein riitä, kun jää on vielä niin heiveröistä, että sinne ei raskaammilla koneilla pääse, niin silloin se pahimmillaan tarkoittaa sitä, että sä ajat siinä auranvallin päällä. Ja aura on nostettu vinssillä ylös sillä, että otetaan tällainen viipale kerrallaan siitä auranvallista. Ja siinä täytyy, että sitä yleensä tulee mitään. Kuskin tarvii olla aika karskia, konetta huudatetaan ihan täysillä. Koska sinnehän ei saa jäädä. Sitten lapioidaan pitkään, jos saa siihen jäi. Tajuatteko sitten minkälaisella tilkkutäkillä tässä ajetaan? Toston poikki. Sitten on myöskin tämä, että se aura lyö. Täällähän auravallit jäätyy, jäässä on pykäliä, kaikki tämmöinen näin, että siinä niinku kone joutuu koville. Missään muussa työssä, ei, mitä minä tiedän mönkijällä, niin ei tule niinku siihen runkoon sellaisia iskuja, mitä auran välityksellä tulee näissä hommissa, kun vaikka miten tekisi, niin ei täällä montaa päivää sillä lailla ajeta, etteikö sinne tule joku aika kovakin tälli. Täällähän kun mönkijä lakkaa toimimasta, niin se ei sammu kadulle, vaan se on mahdollisimman epämiellyttävässä paikassa jossain jäälakeudella ja se pitäisi sieltä hakea sitten pois. Eli semmoinen mekaanisesti lujia koneita niin, että ne kestää niin kuin siihen nähden, minkälaista laitteesta on kysymys, niin mahdollisimman hyvin. Niin, tämä 650 Lindheim, joka on tässä ollut testikäytössä nyt muutaman viikon, niin se on osoittautunut toimivaksi peliksi.
On tehty sillä aurausta, ajettu latuja, alettu kävelyväyliä. Kaikki se, mitä on tehty, tuntuu semmoiselta hyvältä peliltä käteen, että menee mukavan tasaisesti, moottori käy sen tuntuisesti, että no kaikki on hyvin. Ja näähän hommathan testaa tosi nopeasti sen, että minkälaisia talvikäynnistyjiä nämä laitteet on. Ja saatiin tässä pahimmillaan 27 asteen pakkasellakin se käymään, joka on kohtuu hyvä tulos nykyajan vehkeille. Ja voimaa tämmöisiin hommiin koneessa on ihan varmasti riittävästi, että tässähän ei niinku mistään ihan älyttömistä moottoritehoista, niin niistä ei ole iloa enää, että jos on 1000-kuutioinen kone, niin on sellainen riski, että sillä saa tyhmästi kaasuttamalla ennen aikoja hajalle. Että sopivan kokoinen kone näihin hommiin. Mönkijät sinällään, niin ne on ällistyttävän kovia koneita. Että nämä apulaitteet on ne, jotka tässä ensimmäisenä yleensä aina hajoaa. Kyllä se mönkiä työntää jaksaa. Siitä ei ole kysymys. Että tässä on tuommoista lanaakin vetänyt mönkijällä, niin ällistyttävän hyvin mönkijästä jaksaa vetää. Semmonen. Kiitoksia haastattelusta. No siinä sitten. Joo, nyt mä ehdin tästä justiinsa lounaalla.